Metsänomistajan paras kaveri on Metsälehti. Matti, tuossa on Canadienin PM340. Ymmärtääkseni se on eka saha, mitä sä olet ikinä hankkinut, mutta sen jälkeen on tapahtunut yhtä ja toista. Joo. Kerro, miksi tämä on niin olennainen sun kokoelmassasi? No, tämä on semmoinen saha, millä mä oon aloittanut 68 lokakuussa sahaamisen. Ja isähän silloin se nosti, kun mä olin itse 15-vuotias. Täytin 16 joulukuussa. Tämä ei ole nyt kuitenkaan se saha. Tämä ei ole se sama yksilö, mutta samanlainen. Joo. Montako sahaa sulla nyt on, jos silloin oli yksi? No, en ole laskenut, mutta arviolta 500, mutta voi olla enemmänkin. Joo, eli vähän niin kuin kysyisi porojen määrä. Ehkä se on ensimmäinen, että se aiheutti sitten tämän keräilyn. Mitä hienoa vanhoissa sahoissa on? Mikä sai sut niin kuin hullaantumaan näihin? No, se ensimmäinen varsinainen keräilysaha oli 56, mä olin dolmari. Se oli 72 vuonna, kun mä sen sain naapurista. Ja se oli siihen aikaan jo todella vanhanaikainen kääntyvä laippa- ja uimurikaasutin. Ja ehkä se tekniikka siinä on se, mikä siinä kiinnosti ja kiinnostaa edelleen. Oikein vanhassa sahossa niin se tekniikka on aika alkeellista ja eikö se ole silloin, mitä mä olen katsonut, niin se on viehättävää niin, että tätä niin kuin moottorisahan formaattia ei joskus 40-50-luvulla ollut vielä löyty kiinni, vaan silloin niin kuin insinöörit tai kuka niitä on kehitellytkin, niin sai tehdä suunnilleen mitä tahansa. Nimenomaan se, että siis kaikki on pitänyt niin kuin kokeilla, että se on löytynyt se moottorisahan nykyinen muoto. Että siis oikeastaan voi sanoa, että kaikkea on kokeiltu. No, mikäs nyt sitten on tämmöinen kaikkien nykymoottorisahojen äiti? Missä se niin kuin tämä konsepti, mitä nämä kaikki toteuttaa nykyään, niin on ensimmäisen kerran tullut esille? No, oikeastaan se on Makkullokin 325, se tuli 40-luvun lopulla, että siinä on jo kahvaton niin kuin nykysahossa ja sitten sitä pystyy kaalistamaan, sahaamaan kaikissa asennoissa, että se on niin kuin se perusrakenne rupesi olemaan silloin kunnossa, mutta tietenkin kömpelö ja painava. Onko niitä ollut Suomessa? Niitä on tullut Suomeen, sitten olikohan se Nortekin maahantuoja, niin jo ihan 50-luvun taitteessa. No, onko nämä nykysahat tylsiä, niin kuin kuvainnollisesti? No, ehkä ne näihin verrattuna on omalla tavallaan, mutta niissä on taas sitten oma erikoisuutensa. Nykyään on tietokoneohjattuja ja tämmöisiä. No, mitkä sun kokoelman hienoimpia sahoja sun mielestä on? No, ne on nuo rinkot, mikä on ensimmäinen on 20-luvun lopulta. Se on Suomesta löytynyt käyttämätön. Ja sitten mä oon tehnyt toisen sellaisen, kun löysin moottorin. Ja sitten on 2 näitä aarpuuria, Suomen ensimmäistä moottorisahaa tai puunkaatokonetta sanottiin silloin, niin nekin moottorit on alkuperäisiä, mutta mä oon tehnyt kaiken alkuperäisen mallin mukaan. Niin nehän on ensimmäisen maailmansodan ajalta. Joo, se on 1916 on oikeastaan toi iso aarpuuri ja se pikkunen on sitten 1919 joskus tullut markkinoille. No, mitä sellaisia, onko sellaisia sahoja, mitä sä haluaisit saada, mitä et onnistunut löytämään? Onko tämmöisiä graalin maljoja? No, kyllä, niitä löytyy ihan suomalaisistakin merkeistä. Esimerkiksi Hyryn S7, niin sitä tiedetään yksi ainoa kokonainen kappale. Että valmistusmäärästä ei ole varmuutta, varmaan joku ehkä 10 kappaletta tehty. Miltä ajalta ne on? Se on 60-luvun saha, että se ei ole sen vanhempi. Onko se sitten ollut tavallaan tämmöinen suomalaisen moottorisahan valmistuksen niin kuin finaali, että silloin on todettu, että ei tästä kuitenkaan mitään No, se oli Hyryn viimeinen malli, että voisi sanoa, ehkä näin kävi, että ne totesi, että ei pärjätä kilpailussa. Luuletko, että niitä voisi löytyä jostain? No, Lustossahan on semmoinen puutteellinen, että kyllä niitä nyt ainakin 2 on ollut olemassa, että ehkä. No, entäs mä ymmärsin, että tämä sinunkin keräily siinä vaiheessa, kun niin kuin kaikki kauppa siirtyi internettiin, niin silloin sä hyppäsit niin kuin vähän toisella levelillä siinä, että niin kuin
muodostui mahdollisuus löytää sahoja ja etsiä niitä ympäri maailmaa, niin onko maailmalla sitten jotain tämmöisiä huippuerikoisuuksia, mitä kaikki jahtaisi? No joo, varmasti vielä löytyisi paljonkin semmoisia, mitä mulla ei ole, mutta siinä on oikeassa, että internetti, niin kyllä se niin kuin räjäytti tämän homman, että sitten sai tietoon sen, mitä maailmalta on tarjolla, että ei Suomesta esimerkiksi näitä 2 miehen sahoja, niin niitä on hyvin rajallinen määrä. Että sanotaan, että 95% 2 miehen sahosta on tullut ulkomailta. Onko Amerikasta, kun sä ostat näitä, tai oot ostanut? No Euroopasta on aika paljon. Saksahan on vahva maa ollut valmistajana ollut ja Ranskasta on tullut, Italiasta, Tšekistä, Sveitsistä, oikeastaan melkein kaikista Euroopan maista. Niin eikö se ollut niin, muistan jostain kuuleeni, että sä se varmaan oot kertonut, että käytännössä kaikissa Euroopan maissa on valmistettu moottorisahoja. No joo, melkein, että ehkä Irlanti, Islanti, jos se nyt lasketaan Euroopan maaksi, ja Tanska ehkä, mutta ainakin on lisenssillä tehty, jos ei muuten. No kuinka paljon moottorisahamalleja olisi, jos haluaisi kerätä ne kaikki? Sitäkään en ole koskaan laskenut. Merkkejäkin löytyy varmaan 200 ja sitten malleja, niin niitä on ihan mieletön määrä. Esimerkiksi joku Makkullokki, niin sieltä löytyy pelkkiä mallia, niin tämmöisiä A4 sivuja, kun ne listataan alaspäin, niitä on varmaan 4 tai 5 sivua. Eli niitä on varmaan 200. Niin, eli se määrä on niin suuri, että niin, kenelläkään ei ole kellään ole mahdollisuutta kaikkia. No mitä sä äsken tuossa kerroit, että sä hankit sait ekan keräilymoottorisahas 50 vuotta sitten, mikä niin kuin kertoo tämän harrastuksen pitkäjänteisyydestä, niin kuinka paljon meillä on Suomessa sinun kaltaisia keräilijöitä? No mä en ihan tarkkaa lukua tiedä, koska on semmoisia keräilijöitä, jotka ei halua pitää itsestään mitään ääntä, eli ei halua yhteistietoja eikä mitään antaa, mutta tämmöisiä, mitä nyt on mun tiedossa, niin joku 3-50, mutta meidän ongelmahan on se, että me ollaan kaikki tämmöisiä ikääntyneitä, että nyt on vanhemmasta päästä tietenkin on kuollut poiskin ja kokoelmia hajaantunut sitten ympäri Suomea. Eli Suomessa valtaosa teikäläisistä on sellaisia, mitkä on nuoruudessa oikeasti käyttänyt moottorisahaa. No kyllä suurin osa on varmaan, että se pohjautuu siihen se keräily, että se on joku nuoruuden kokemus, taikka on tehty töitä siis mettässä, että se on ollut se alku siihen, mutta niin kuin taas ajatellaan Euroopan mittakaavassakin, niin mitä mä tunnen saksalaisia ja ruotsalaisiakin, niin siellä on paljon nuorempaa, siis ihan tämmöistä alle 20-vuotiaitakin jopa, mutta siis 3-40-vuotiaita ja ei niillä mitään metsuritaustoja ole. Niin, se on vaan se kiinnostus tähän. No onko kukaan yrittänyt ostaa sun kokoelmaa? Ei toistaiseksi, mutta kun ikää tulee, niin tarjouksia voi ruveta esittämään. Niin yksi asia vielä, kun tämä kokoelma on niin upea kuin on, niin onko ihmisillä mahdollisuus päästä näkemään tätä? Pidätkö sä täällä niin kuin avoimia ovia? No varsinaisesti ei ole avoin, mutta sopimuksen mukaan kyllä onnistuu, että soitto tai sähköpostilla voi sopia. Niin kyllä mä yleensä olen kaikille näyttänyt, joka on halunnut nähdä. Ja sä ihan yksittäisillekin ihmisille. Ja sä sanoit, että 25 kesällä sä suunnittelet tämmöistä vanhojen koneiden päivää. No 25 tai 26 mä oon ajatellut, että jos vielä yhden sahatapahtuman tai konetapahtuman pitäisi, että sitten se olisi niin kuin kaikille avoin.